heit kahinan. Kuinka taipumaan sen oven nopean? Joku jauhon sijaan hiekkaa, taisi heittää parkettiin. Muista Heikin kengät siinä ei. Mä luulin, että tanssibändi tää sais joka tyypin mukaan lähtemään. Niin hyvin kaikki kulki ja ryhmä joras niin. Paremmin ei toimi hommat nää. Vaan kerran kauhu valtas soittajan, kun saapuneen näin Heikki Kahilan. Oli rytmi aivan väärä, meni senat sakaisin, kun näin aidon tanssi-ikonin. Kuinka tanssimaan saan Heikki Kahilan? Kuinka taipumaan sen oven nokean? Joku jauhon sijaan hiekkaa, tais heittää parhettiin. Muista Heikin kengät siinä ei. Mä luulin, että keikka viimeinen koittanut ois meidän bändille. Uus viisi komis sut ei ja viitti väärän niin. Sorme syyttävän kohdistin basistiin. Me vielä kerran tempo vaihdettiin ja chaiviryhmälle me tarjottiin. Taas jengin mukaan lähti ja Heikki Kahilan. Näin pokkaavan kellohame prinsessan. Kuinka tanssimaan saan Heikki Kahilan? Kuinka taipumaan sen polven notkean? Joku jauhon sijaan hiekkaa tais heittää parkettiin. Muista Heikin kengät siinä ei. Tanssimaan saan Heikki Kahilan, kuinka taipumaan sen polven.